Jos heittää noppaa ja saa tämmösen, niin mikähän tuolta pitää nostaa? 4. Tiepänet nää tämä. Ympyrä. Ympyrä. Ja tähän varten meillä on sitten numeronoppa. Niin, että kuinka monta niitä saa ottaa. Oi hyvä. Haluatteko heittää tällä, missä on numerot? Vai tämä, missä on nämä silmäluvut? Silmäluvut. Aloittaisiko te? Nuoremmatta vaikka. Mä tiedän, kuka on sitten. Mennään järjestyksessä, niin ei mene sekaisin. Mitäs tuli? 4-2. Väri voit itse valita ihan. Mitkäs värit sinä sait? Keltainen ja viikin. Hyvä. Ja Tanja? Mm. 3-4. No niin, ole hyvä. Hyvä, 3! Toita! Niitä, noita. Katsopas. Muoto tarkasti. 3. 2. Napa. Hyvä. Noin. Sitten Hanna. Mitäs Hannalle tuli? Ympyrä 3. Ympyröitä 2. 4. 15. Minä pitäisi liimata ja... Sitten saatte sinitarraa. Ja voitte rakentaa siihen sinitarran avulla semmoisen kuvion kuin haluatte. Minä tiedän. Sinä tiedät jo. Niin mä. Tuosta voit ruveta ottamaan. Tää keltainen joukko. Silmä. Seuraavana meillä olisikin tehtävänä, että laskettais sieltä teidän omasta kuviosta. Kuinka monta kolmio, kuinka monta ympyrää ja kuinka monta neljä. Keltainen kolmio ja löytyykö meiltä kaikki värit samanlaisia? Aina ottaa yhteen, niin tulee 4. Laurilla oli. Hanna. Ai Tanja, mutta rakennusohjelma. Rakennusohjelma. Tervetuloa rakennusohjelmaan. Tällä ohjelmalla voit tehdä kuvia erilaisten kuvioiden avulla. Laita jonkin. Oli, hyvä. Sitten se on keltainen. Ei vaan mielotti. Hyvä. Hyvin keksitty. Mä vaan tänne. Niin. Tässä siihen. No nytkö näyttää? Tää tulee varmaan pienenä. Joo. Turina voi sinua vähän auttaa. Ei, se on pienenä. Aika pienenä. No niin, tässä on meidän tulostuskapu. Tätä. Olipa teillä euromatti, joka oli täynnä rahaa. Mm. R. Tumpi tuli tumpi. Sitten eteenpäin ja... Anni. Nyt pilkku vaan. Niin, sitten kun ajatus loppuun, sitten annan sen piste, mutta te voisitte laittaa omat nimet sinne alle, eikö niin? Olipa teidän euromaatti, joka oli täynnä rahaa. Eräänä päivänä uusi raha. Sen nimi oli eurosentti. Ja sentti. Hänestä otettiin rahat ja setelit. Sen pituinen Hanna ja Tanja. Niin.